Lapseni, elämä ei tule olemaan helppoa. Ja minä en voi kulkea vierelläsi ikuisesti. Mutta muista tämä, et ole koskaan yksin. Niin kauan kuin pidätte toisianne kädestä. Sisarukset eivät ole vain sanoja. He ovat seinä, joka estää sinua kaatumasta. Riidelkää, jos on pakko. Suuttukaa, sekin on inhimillistä. Mutta älkää hajotko. Älkää koskaan kääntäkö selkäänne toisillenne. Kun yksi itkee, toinen älköön vaietko. Istu hänen viereensä. Vaikka et sano mitään, ole siinä. Voima ei synny yksin olemisesta. Se syntyy siitä, että pidätte toisistanne kiinni. En ehkä jättänyt teille rikkauksia, mutta jätin teille rukouksen, että olisitte aina toistenne suoja. Maailma yrittää murtaa teidät, mutta jos pysytte yhdessä, mikään ei voi teitä voittaa. Silloinkin kun en enää ole täällä, hiljaisuuskin kantaa minun ääntäni. Ja minun nimeni elää, jos te ette koskaan jätä toisillenne.